Apusetä purkaa näköjään turvajärjestelmä. Ai jaa, miksei hän vaan räjäyttänyt sitä? Joo, sen hän osaa. Tosiaus! Vau! Onpas tämä outoa! Ja jopa sattui! Nykyään varkaita on kaikkialla! Ryöstelymme tekee meistä rikkaita ja viranomaisista hölmöjä. Aha! Totta puhut, veliseni. Monet ovat etsityt, mutta harvat ovat pidätetyt. Olette pidätettyjä. Oh, painan pääni häpeästä. Ystäväni, ei ole häpiä joutua Akuankan pidättämäksi. Hän on meille liian ovela, ovela, ovela. Ja nyt saavat Akua. Voi veli, toi riippas läheltä. Roger, liian. Jäätiin melkein kiinni ennen kuin heittiin varastajana. Mitä lieneekää? Oma, oma vastaan. Saavat Akua lastaasti. Hei, noi heputhan kanniskelee Akusedan kamoja. Hei! Varkaita! Seis! No nyt on korkea aika häipästä tieltä. Joo, häivytään! Myöhästyimme. Tämähän on öljyä. Mut ei mitä tahansa öljyä. Sanoisin valvolinea. Ja mä sanon kiitos, Sherlock. Ja mä sanon, että ne tuli Nervous Rexin autokorjaamolta. Aika hyvin, Lupu. Päättelit sä ton kaiken pelkästä öljystä? En ihan. Se luki niiden auton kyljessä. Olemme taas uudessa. Hei veli, eiköhän se tytetä rilliin tuli. Joo, grillata! Mä haluun piiveistäni mureita ja mehukkaita! Autetaanko me vieraita? Antautukaa lainrikkoja lierot! Olette pidätettyjä! Nokkelien naapureiden valtuuksilla! Taidetti jäädä nalkkiin! Myö ei jää! Myö ollaan rosvoja, noi on vaan pentuja, veli! Jos pentui! Joten napataanko mene? Nyssiä tajusit. Vai pojat,